Hello, good evening, dearest friends, and welcome into our climate change meditation. Ja tervehdystä kaikille, rakkaat ystävät. Tervetuloa tähän ilmastonmuutosmietiskelyyn. Days are now coming nearer for this official starting time of the conference. Päivät vähenee, eli tuo virallinen avauspäivä on kohta käsillä. And I think that you have been able to follow news and you know that how huge is this preparation at the moment. Toivottavasti teillä on ollut mahdollisuus seurata uutisia, joissa näkyy, että kuinka todella suuri on tuo valmisteluprosessi. As yesterday we were already talking about that we would create our own invocation or affirmation, some tool what you can individually work in the group field when we are concentrating together upon the work. Eilen jo puhuimme siitä, että voitte luoda oman affirmaation tai rukouksen tai työvälineen, jonka kanssa työskentelette sitten ryhmätilassa, kun työskentelemme tämän ilmastonmuutoksen parissa. So let us now again just have a few minutes that you can define your prayer, or you can write a new. Eli nyt hetki aikaa, annamme aikaa kaikille, että jokainen voi hetken aikaa vielä valmistella tuota rukousta. I'm sorry that my slide for this music is so little space that I cannot nicely fade the music away. Olen pahoillani, että en voi tuota musiikkia nätisti nyt feidata pois. But okay, now we have worked with our prayer. Nyt olemme virittäytyneet tuohon rukoukseen. And just shortly, if there are some people who were not with us yesterday, we were talking about this campaign which is called Act Now. And that is the goal towards a net zero future, that there would not be any low carbon, that the whole world would be in this zero level. And that the goal is to reduce everything, the greenhouse gas emissions should be reduced to the net zero by 2050. But at the moment we cannot just wait, we have to act very strongly. Eli tuo tavoite on vuoteen 2050 mennessä päästä aivan nollatasoon kasvihuonekaasupäästöjen suhteen. And these are some ideas and goals, very
easy, I think, easy goals, 10 easy goals individually, what everyone can work with. Eli tässä on nuo tavoitteet, henkilökohtaiset tavoitteet, 10 ja varmasti aika helppoja. So let us again remind us and go through this. So to take 5-minute showers. Käymme läpi näitä, eli ottaa 5 minuutin suihkuja on of course shorter, of course. Ja tietysti lyhyemmätkin käy. Driving less, ajan vähemmän. Meat-free meals, lihasta vapaata ruokaa. Local produce, kaikkia tuotteita läheltä. Recycle, kierrättäminen, lights off everywhere when it is possible. Ja pitäen valoja pois aina kun on mahdollista. Unplug, ei pitää mitään koneita niin tuossa sähkössä. Refill and reuse, täyttäminen, uudelleen täyttäminen ja uudelleen käyttäminen. Zero waste fashion, tämmöinen nolla tuhlaava muoti. Ja and bring your own bags, ja tuoden omat laukut. And this is something I once saw that what is this huge amount of waste of plastic by all kinds of plastic bags globally, worldwidely. It is huge. Ja kerran näin jonkun ohjelman, missä kerrottiin, kuinka ihan mahdoton määrä on se, kuinka paljon muovikasseja käytetään. And I think when I'm looking in the grocery stores, for instance, that nowadays I really see already bags with people, which let's say like a few years ago, I hardly ever saw any bags. Maybe some older people were using. Muutama vuosi sitten, kun ajattelin ruokakaupassa käydessä, niin en nähnyt oikeastaan ehkä vanhemmilla ihmisillä ruokakasseja, mutta nykyään näin jo aika paljon. And let us again, I think this is so well attuning us. I read that yesterday also. Ehkä tämä hyvin virittää meidät. Tämä oli eilen, luin sen myös. It is Antonio Guterres, who is Secretary General of the United Nations. Ja tämä on Antonio Guterres, joka on YK:n pääsihteeri, hänen avauspuheenvuorosta medialle G20-kokouksessa, and that was released in a G20 meeting in Rome. So he is saying, I tried to put the music now down, ja hän sanoo, we are at a pivotal moment for our planet. Olemme planeettamme kannalta ratkaisevalla hetkellä. Several recent climate announcements might leave the impression of a rosier picture. Useat viimeaikaiset ilmastoilmoitukset saattavat jättää ruusuisemman kuvan. Unfortunately, this is an illusion. Valitettavasti tämä on illuusio. The current nationally determined contributions, formal commitments by governments, still condemn the world to a calamitous 2.7-degree increase. Nykyiset kansalliset määritellyt maksut, hallitusten viralliset sitoumukset tuomitsevat edelleen maailman tuhoisaan 2,7 asteen nousuun. Even if recent pledges were clear and credible, and there are serious questions about some of them. Vaikka viimeaikaiset lupaukset olisivatkin selkeitä ja uskottavia, mutta kuitenkin niistä on vakavia kysymyksiä. We are still careering
towards climate catastrophe. Olemme edelleen matkalla kohti ilmastokatastrofia. Under the best case scenario, temperatures will still rise well above 2 degrees. Parhaassa tapauksessa lämpötila nousee vielä reilusti yli 2 asteen. That is a disaster. Ja tämä on katastrofi. If we want real success and not just a mirage, we need more ambition and more action. Jos haluamme todellista menestystä, emmekä pelkkää kangastusta, tarvitsemme lisää kunnianhimoa ja toimintaa. That will only be possible with a massive mobilization of political will. Se on mahdollista vain poliittisen tahdon massiivisella mobilisoinnilla, and that requires trust among the key actors, ja se vaatii luottamusta avaintoimijoiden keskuudessa. And this is something that we can work within to cultivate the substance of trust. Ja tätä me voimme tehdä, että voimme tehdä tilaa tuolle luottamukselle. Today trust is in short supply. Nykyään luottamuksesta on pulaa. There are serious questions of credibility. On vakavia uskottavuuskysymyksiä. We see dangerous levels of mistrust among the big powers. Ja näemme suurvaltojen keskuudessa vaarallista epäluottamusta. And we see it. We can recognize this continuous energy, which is very frictionate. Me näemme tuon kitkallisen energian kaikkialla. And what we can do as disciples, we should do all we can at the moment. Se, mitä voimme tehdä oppilaina, meidän tulisi tehdä todella voimalla. At the moment, all these delegations and world leaders, experts, governmental representatives from 130 countries are landing to Glasgow. Tällä hetkellä maailman johtavat asiantuntijat ja 130 maan hallitusten edustajat laskeutuvat Glasgowing to the meeting of COP26, tuohon COP26 ilmastokonferenssiin. Also, what is giving us hope is that Mr. President of United States is sending 13 cabinet members and senior administration officials, including his top domestic and international climate advisors. Mikä antaa luottamusta on, että presidentti Biden lähettää 13 hallituksen jäsentä ja korkeita hallintovirkamiehiä, mukaan lukien hänen johtavat kotimaiset ja kansainväliset ilmastoneuvonantajansa. And that is wonderful because United States is one of the leading countries. And when the attitudes in leading countries are such, it is giving hope to whole humanity. Silloin kun johtavien maiden hallitus on näin myötämielinen, niin silloin se antaa toivoa koko ihmiskunnalle. Also the Queen will attend to climate conference. Myöskin kuningatar osallistuu ilmastokonferenssiin. She, 95-year-old monarch, will join world leaders at the event, which was originally due to take place in November last year, but was postponed due to the COVID pandemic. 95-vuotias monarkki liittyy maailman johtajien joukkoon tapahtumassa, joka alun perin piti pitää viime vuonna jo, mutta COVIDin takia siirrettiin. This summit is expected to attract 130 or 120 heads of state. Huippukokouksessa odotetaan 120-130 valtionpäämiehen tuloa. Others expected to travel to Scotland include Pope Francis ja myöskin Paavi Francista odotetaan and climate campaigner Greta Thunberg.
ja myöskin ilmastokampanjan edistäjä Greta Thunbergia. But this is interesting. The Queen very seldom shows any personal emotions. Kuningatar osoittaa hyvin harvoin henkilökohtaisia tunteita, but she has criticized world leaders in action and addressing the climate crisis. Mutta hän on kritisoinut maailman johtajien toimimattomuutta ilmastokriisin ratkaisemisessa. And admitting she is irritated by individuals who talk but don't do. Ja hän on myöntänyt, että häntä ärsyttää henkilöt, jotka puhuvat, mutta eivät tee. So let us hope that she with her presence will also support the strength to do now very drastic decisions. Toivotan, että hän läsnäolollaan saa todella muutosta aikaan tässä ilmastokokouksessa. So let us now start our work ja aloittakaamme sisäinen työmme. So let us now just align with this coming conference. Pidättäytykäämme nyt tuohon tulevaan konferenssiin. And we align also to this conference place. Virittäydymme nyt fyysisesti tuohon konferenssipaikkaan. So as yesterday we will just lightly look this. I'm getting a message about the Queen, that she has not been, that her doctors have been advising her to rest and not travel, but she will have video talks. Thank you for this update. Elikkä on nyt päätetty, että kuningatar ei matkustakaan, vaan hän antaa sitten videopuheen. The actual place is that UFO looking building, ja tuo kokouspaikka on tuo UFOn näköinen rakennus. So now I think we have some image now in front of our eyes about the place. Nyt meillä varmasti on jonkunlainen kuva tuosta paikasta. So let us now align with everyone who are present, and imaginatively when you hear the name of the member of this group, let us in our minds create the sacred circle that we are forming together. Ja nyt kun kuulette nimen, lausun nämä nimet, ketkä on läsnä, niin rakentakaamme mielessämme pyhä piiri. Michael Crow and Michael Robbins,
Anne, BC, Carl, Georgina, Heike, Karen, Maria Rosa, Marianne, Marina, Martin, Rosita, Tia, Vicky, Vivienne, Yvonne, Winnie, Ivenica, and Sati, and me Tuya. And let us imagine that we are standing in the sacred circle of brothers and sisters. Näemme nyt, että seisomme pyhässä piirissä, sisarveljespiirissä. Also we align with the world group. Virittäydymme maailmanryhmään. Members of the new group of world servers in every country. Kaikkien maiden uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän jäseniin. And we call their help. Ja kutsumme myös heidän apuaan. Align with your triangle members. Virittäydy kolmion jäseniisi. We align and visualize the meeting place. Virittäydymme, visualisoimme kokouspaikan. Visualize that above the meeting place is a great guardian angel. Tämän paikan yläpuolella on suuri, johtava vartijaenkeli. Who is directing the forces, joka jakaa ja ohjaa voimia, working under the Christ, toimien Kristuksen alaisuudessa. Align that work which is also done in hierarchy. Virittäydy myös siihen työhön, mikä tehdään hierarkiassa, and be aware of that, ja ole siitä tietoinen. Let us call protective forces, protecting angels. Kutsukaamme nytten suojaavia voimia, vartijaenkeleitä. And visualize that they are starting to take their post. Näe, että ne alkavat ottamaan omia paikkojaan.
we see that we are starting to create a point, magnetic point on the mental field. Ja näin, että alamme rakentamaan magneettista keskusta mentaaliselle tasolle. With massed intent we stand, and our ranks are steadily increasing. Joukkotarkoituksessa me seisomme ja joukkomme kasvavat jatkuvasti. With an increased focus of the will to good, hyvän tahdon kasvavan kehittymisen keskittäytymisen myötä, with a clearer apprehension of future possibility, selkeämmän tulevaisuuden mahdollisuuksien ymmärtämisen myötä, with a fixed determination, kiinnitetyn päätöksen myötä, that the world move forward in conformity with the divine pattern, että maailma etenee yhdenmukaisesti jumalallisen polun kanssa, with an urgent cry for help ja välittömän avunhuudon myötä, with spiritual demand for cooperation between the representatives of the conference, henkisen vaatimuksen yhteistyön konferenssin edustajien kanssa. We stand. Me seisomme. And we radiate trust. Ja säteilemme luottamusta. We can start to imagine now that we are standing underneath this angel. Voimme alkaa nähdä, kuinka seisomme tuon enkelin alapuolella. And the energy of trust is pouring already into the ethers and preparing the substance for the representatives. Ja tuo luottamus virtaa eetteriin ja alkaa muokata substanssia kokoukseen. You can imagine this way that you see or focus upon the representatives of your country and all the neighboring countries, the members of neighboring countries. Let us build this trust. Voimme nähdä oman maamme kautta meidän edustajien ja sitten kaikkien naapurimaittemme edustajien välillä rakentuvan luottamuksen and between the great powers, kaikkien suurten maiden. Trust between Russia and United States, China, Great Britain ja luottamusta Venäjän, Yhdysvaltojen, Kiinan, Ison-Britannian. We hold that. And in that work, we now align with the work of the Christ in His name. Ja virittäydymme Kristuksen työhön hänen nimessään. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us.
Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us draw now consciously the energy from solar plexus to the heart center. Nyt tietoisesti vedämme energian solar plexuksesta sydänkeskukseen. And recognize the shift ja huomioimme kohotuksen. We work strongly from the heart center ja työskentelemme voimallisesti sydänkeskuksemme kautta. And again we pour trust from the heart of the group. Ja jälleen kerran vuodatamme luottamusta ryhmän sydämen kautta. Now draw the energy from the heart to your head center ja nyt vedä sydämestä energiaa kohti pääkeskusta. Centering your force in the head center, keskittäen voimasi pääkeskukseen. Hold your consciousness steadily in the light. Ylläpidä tietoisuuttasi vakaasti valossa. Light of the soul, sielun valossa. And from the head center, let us radiate light to the members of the conference. Ja pääkeskuksestamme säteilemme valon konferenssiin, sen jäseniin. Imaginatively connect yourself using the Antakarana with the triad. Mielikuvassasi yhdistä itsesi Antakaranaa käyttäen triadiin. In your own words, offer yourself to the soul for cooperation. Omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi yhteistyöhön. And as a group, let us offer our group to Christ and to his hierarchy to be used. Ja ryhmänä tarjotkaamme ryhmämme Kristukselle ja hänen hierarkiansa käyttöön.
hold your point of consciousness upon the creating magnetic point of our work upon the mental plane. Ylläpidä tietoisuutesi keskittyneenä mentaalitasolla magneettisessa pisteessä, joka muodostuu työstämme. We are now going to work individually within the group. Alamme työskentelemään yksilöllisesti ryhmässä. And we will use our individual prayers, affirmations and invocations. Käytämme yksilöllisiä rukouksiamme, vahvistuksiamme ja pyyntöjämme. And by doing so we prepare the substance of the conference place for the beneficial conference for the humanity. Me valmistamme konferenssipaikan sisäistä tilaa niin, että se tulee menestyksekkääksi ihmiskunnalle. And we can now start to work within ourselves. And we will have now 10 minutes of silence. Ja nyt pidämme 10 minuutin hiljaisuuden ja jokainen voi toimia omalla tavallaan. And everyone will work individually.
In this inner vision and sensitivity, align with your soul and try to hear what would be your particular responsibility in this work. Tässä sisäisessä yhteydessä ja herkkyydessä pyri virittäytymään sieluusi ja tunnistamaan, mikä voisi olla sinun henkilökohtainen vastuusi tässä työssä. Tomorrow we are going to more consciously offer ourselves to Christ. Huomenna me tietoisemmin ryhmänä antaudumme Kristukselle. And if you can, to check who are those members of your country who are traveling or who have traveled already to Glasgow, that you would be individually or personally taking care of that committee and these people, to really support them to do their best. Henkilökohtaisesti voimme katsoa, ketkä ovat Suomen edustajat tässä kokouksessa niin, että voimme tukea näitä edustajia, että he varmasti voivat tehdä parhaansa. And also we have to dissipate these clamors which will hang on. Ja meidän täytyisi hävittää näitä harhoja, jotka sitkeästi vain roikkuvat. And of course, the other side will be very alert. Ja tietysti tuo toinen puoli tulee olemaan hyvin tietoinen. There are so many liabilities, human liabilities that we have to win, that we will make now big changes, decisions, niin että teemme varmasti suuria muutoksia ja päätöksiä. That is what has prevented that the decisions have not been made so functional that they would have been reaching physical plane. Tämä on ollut ongelma, että näitä päätöksiä ei ole saatu toimimaan, että ne saavuttaisivat fyysisen tason. So reflect again your own place in this group. Ja vielä pohdi sitä omaa paikkaasi tässä ryhmässä. So that it will become clearer and clearer how we are functioning and working together, niin että se tulee yhä vain selkeämmäksi, kuinka toimimme yhdessä. We visualize that the outcome from this conference is that it will help the future and clear the climate. All these glamours are dissipated. Ja katsomme tulevaisuuteen tämän konferenssin päätöksellä, että ilmasto muuntuu sen oikealle uomille ja harhat häviävät. We envision healing of the climate.
Me visioimme ilmaston paranemisen. And we see that incredibly good results will come out from the COP26 conference. Näemme, että uskomattoman hyvät tulokset tulevat tästä ilmastokonferenssista. That the world leaders dare to make decisions for the benefit to all humanity and whole earth. Että maailmanjohtajat uskaltavat tehdä tarvittavat päätökset kaikkien ja koko maaplaneetan hyväksi. And let us visualize that our work has been successful. We hold that belief in our physical brain. The work has been successful. Ja fyysisissä aivoissa ylläpidämme tietoa, että työmme on ollut menestyksekäs. We thank you, dearest friends. Me kiitämme kaikkia rakkaat ystävät. Thank you for your beautiful work. Kiitämme kaunista työstänne. And we meet again tomorrow with this work and approach a little bit deeper. Ja huomenna jatkamme vähän syvemmin with little deeper work individually ja vähän syvempää työtä henkilökohtaisesti jokainen. So tomorrow we start at 7 p.m. GMT ja huomenna sitten kello 21 Suomen aikaa. And now good night from Finland ja hyviä öitä täältä etelästä. We end with a great invocation ja lopetamme suuren invokaation.